Hei vaan kaikille. Tänään etsitään vahvistimen näytöstä vikaa. Tämä on kaverini vanha vahvistin, josta näyttö on mennyt pimeäksi. Kaverillani on jo uusi vahvistin, mutta halusin mielenkiinnosta yrittää selvittää, löytäisinkö vian. Lueskelin netistä, että nämä VFD-näytöt tarvitsevat parin 30 voltin negatiivisen jännitteen. Olin melko varma, että vika on jossain konkassa. Kytkentäkaavion ladattua, niin tarkistin, mistä jännite näytölle tulee. Seurasin kaaviota muuntajalta eteenpäin ja epäilykseni oli diodeista ja konkista tehdyssä tikapuukytkennässä. Katsoin konkkien sijainnin piirilevyllä ja päätin aloittaa niistä. Ensin mittailin konkat, mutta ne oli kapasitanssiltaan ok. ESR-mittaria minulla ei ole. Seuraavaksi päätin tarkistaa jännitteen näytön pinneistä. Tässä vika on jo ehtinyt korjaantua, mutta vika löytyi, kun koskin mittapäällä toista pinniä, niin näyttö meni itsekseen päälle. Jokin kosketushäiriö siis. Ja vikahan löytyi piirilevyn toiselta puolelta. Hieman lyijyllistä tinaa pinneihin ja näyttö on taas kunnossa. Kiitos, että katsoit videon loppuun asti ja toivottavasti opit jotain uutta ensi kertaan. Moi moi!